Moro, mä oon Teresa Mallahti ja mä halusin nopsaan puhua teille hieman johtajuudesta tai pikemminkin johtajuusvajeesta, jota Vasemmistoliiton kansanedustaja Paavo Arhimäki ää, käytöksellään on nyt osoittanut. Hän nimittäin kävi nyt huuhkajien pelissä eilen ja twiittasi asiasta oikein kuvaankin tuonne Twitteriin. Ja tota, mun mielestä on ihan syytä kysyä, että, että nyt tällä hetkellä, kun meillä on tämmöinen niin sanottu sulkutila päällä ja meillä on tota, loppukiri menossa ja on laitettu firmoja kiinni ja ää, koko ajan hallitus ja, ja eduskunta pohtii, että minkälaisia uusia rajoitustoimia saataisiin tehtyä, on puhuttu jopa ihmisten perusoikeuksien puuttumisesta, ulkonaliikkumiskielloista ja merkittävistä elinkeinovapauden rajoittamisesta ja muusta, niin Kansan edustaja katsoo nyt asiakseen sitten mennä, mennä tota jalkapallootteluun. Ja jo, sitten jotkut oli, oli niin pohti tässä, että no miten koronaturvallisuus. Kyllä varmaan se koronaturvallisuus on noin isolla stadionilla hoidossa. Ei kyse ole siitä, vaan kyse on siitä, että miltä näyttää, kun, kun normaali kansa on suljettuna koteihinsa, heidän duunit on mennyt rajoitustoimien koronan takia ja, ja tuota, maa on aivan hirvittävässä, hirvittävässä, talouskurimuksessa ja koronakurimuksessa, niin, niin sitten eliitin edustaja kuitenkin pääsee tänne jalkapallo katsomaan, jonne ihan tavallisilla kansalaisilla ei tällä hetkellä ole minkäänlaista asiaa. Uh, Arhimäki siis selitti tätä sillä, että hän on jalkapallokirjailija ja kansanuutisten pitkäaikainen jalkapalloavustaja. No jalkapallokirjailija hän varmasti on, sitä voidaan sitten pohtia, että onko se minkälainen syy olla tämmöisenä aikana tuolla, tuolla tota jalkapallokatsomossa, mutta se mitä lukijan täytyy ymmärtää ja kuulijan täytyy ymmärtää on se, että kansan uutiset siis on vasemmistoliiton puoluelehti. Ää, täysin tulipunainen poliittinen puoluelehti ja, ja tota, mun mielestä voidaan hyvällä syyllä hieman kyseenalaistaa sitä, että, et miksi tämmöinen poliittinen puoluelehti antaa kansanedustajalle ja, ja tuota, puolueen entiselle puheenjohtajalle pressipassi, jotta hän pääsee sitten ää, tämmöisenä poikkeusaikana tekemään jalkapallostadionille juttua jalkapallopeleistä ja tietenkin siinä sivussa sitten myös seuraamaan tätä omaa lempiurheilulajiaan. Ja, ja Paavo toteaa, että tästäkin ottelusta tulee lehteen analyysin. No, no Arhimäki totta kai piti lupauksensa ja, ja tänä aamulla onkin julkaistu tämä juttu tästä pelistä, mutta äh, täällä siis sanotaan, että tästäkin ottelusta tulee analyysilehteen, niin minä otin ja, ja katsoin, että montako analyysiä Paavo Arhimäki on tänne kansa tuota, kansanuutisiin kirjoittanut, niin täältä vuoteen, tää on siis vuoteen 2015, mä selasin tämän historian, täältä, täältä tuota artikkelihakemistosta, ja täällä on seitsemän mainintaa nimellä Arhimäki. Ensimmäinen on, tai siis tämä nyt on tietenkin tämä juttu, mikä tänään kirjoitettiin on yksi, mutta edellinen juttu on viime syyskuulta. Silloinkaan Paavo ei ollut, tai Arhimäki ei ollut tuolla katsomossa, vaan se oli tuonne yleisanalyysi, ja sitten on, on tuota, vuodelta 2018 kesältä, niin, niin on myös tämmöinen analyysi, jossa ei ole käyty käyty tuota ollenkaan paikan päällä. Että ellei tämä hakutoiminto nyt jotenkin pettänyt mua, niin tota, näyttää ikävä kyllä siltä, että, että kansan uutiset on antanut puolueen entiselle puheenjohtajalle ja nykyiselle kansanedustajalle pressipassin nyt korona-aikana. nyt korona-aikana tämä, tämä meidän arvoisa nomenkla nomenklatuura jäsen sitten pääsee katsomaan tätä lempiurheilulajiaan samalla, kun on eduskunnassa mahdollisesti säätämässä lakeja, jotka sitten rajoittaa meidän kansalaisten perusoikeuksia, ulkonaliikkumista ulkona, ulkona liikkumista ja niin edespäin. Ja, ja mä siis puhua tästä ihan johtajuuden kannalta. Tämä on siis... Mun mielestä on niin ikävää, että millä tavalla tämä johtajuusvaje on leimannut tätä hallituskautta näitä viimeisiä vuosia politiikassa ja, ja, se, että, et minkälainen arviointivirhe Arhimäeltä on lähteä jalkapallo stadionille kattoon jalkapalloa tämmöisellä hetkellä. Ihan, ihan samalla tavalla tätä johtajuusvaihetta alleviivaa se, että miten vaikka valtiontalouden tarkastusvirastossa on porsasteltu veromaksajien rahoilla tai, tai, miten hallituksen ministerit vierittää aina, aina koronatoimista syytä, milloin aveille, milloin, milloin kunnille, milloin sairaanhoitopiireille ja niin edespäin. Ei tämä mun mielestä, niin kuin, tämä ei ole yksinkertaisesti hyväksyttävä. Tämä näyttää kansalaisten silmiin siltä, siltä että elitillä on täysin omat pelisäännöt ää, ja, ja he pelaavat veronmaksajien rahoilla tuolla ihan omia pelejään ja sitten meille tavan kansalaisille jää pelkästään laskunmaksajan rooli. Ja mun mielestä tämä on, totta kai, Arhimäki saa äh, tota, käyttää tätä omaa asemaansa, valta-asemaansa ihan sillä tavalla, kun hän haluaa. Jos hän katsoo asiakseen, mennä katsoon oman puolueensa, tuota puoluelehden pressipassilla jalkapalloa just korona-aikaan, niin, niin menkö. Mutta mun mielestä tämä osoittaa jonkinlaista integriteetin puutetta poliitikossa, jos, jos tämmöisen toiminta on valmis se, mitä mä toivoisin yhä useamman suomalaisen poliitikon ja, virkamiesjohtajan ja muiden johtajien ymmärtävä, että, että johtaminen on edestä käsin omalla esimerkillä johtamista, vastuunkantamista omista päätöksistä. Se ei, ei johtajuus ole sitä, että, että, yritetään kahmia itselle yhteiskunnallisia eri oikeuksia ja kaikkea henkilökohtaista kivaa vaan siksi, että ollaan semmoisessa asemassa, että näin pystytään tekemään. Ei se ole johtajuutta, se on pyrkyryyttä ja oma edun tavoittelua. Mutta tota, tämän pidemmittä puhetta, niin öö, eiköhän me nähdä ensi kerralla, laittakaa peukut ja, ja tuota, kommentit ja kaikki muut, kyllä te tiedätte, palataan asialle, se on moro.